Joo, niin tosiaan pitkät synnyt ja sitten se valtava ponnistusvoima noissa takaräijyissä, että pystyy hyppäämään kirjasti peuran ja poron niskaan. Ja tarrautunut kynsillä kiinni ja puree sitten kurkun auki ja siinähän se on. Joo. Tuolla menee kaksi oksentelleen. Kaksi oksentelleen, niillä on joku mielessä siellä. Niillä on siellä ravauskilpailu. Kolmekin siellä on oikein tuolla. Niin se pentu, että se pentu pääsee noiden aittojen alta tuonne, että mennäänkö eteenpäin tästä, niin ohitetaan nuo tuossa. Ei kukaan tuossa. Siellä on urheilukisat menossa tuolla, kun ne juoksee kilpailuun. Arvattiin, kun Juusolla tuli matka tänne päin, että tulo se täällä on, kun Kyllä. Nyt ei vaan nähty Juusoa. Juuso lähti tuonne niinku kauemmas. Niin, joka lähti sitten. Niin, se meni sinne. Tuo pelti nyt sitä varten, ettei tuossa kiipeämään. No se on etupäässä sitäkin varten ja siinä on kaksi sähköä tuossa menee sellaista paimenpoikavirtaa. Ilmeisesti kiipeää puuhun, mutta se ei sieltä hypy, mutta se on sen takia, että jos pääset kiipeämään ja sitten tuossa vielä lipeä sitten kyllä. Ei nyt sieltä lisää yhtään karaa, niin päinvastoin tänne vaan lisääntyy näin. Ulkopuolelle tulee mitään lisää. Ei ole semmoisia tullut. Ei tuolla tällä tavalla tänne, niin kuin tuolla tuo pikkunen menee. Ja tuolla näkyy tuollainen vähän pienempi kokoinen.